Morjesta, mun nimi on Jouni Ranta, mä oon valokuvaaja, videokuvaaja ja tuottaja. Mä tuotan ja kuvaan videoita ja mainoskuvia. Mut kysytään tosi usein, että hei, olisiko sulla tunti tai pari aikaa, että me tarvitaan vain 30 sekunnin video. Ja nämä on sellaisia asioita, mitä mä kohtaan aika usein, ja siitä syystä mä haluaisin tehdä tällaisen videosarjan, joka selventää teille vähän enemmän tätä videon ostamista. Ja että sä saisit ehkä vähän enemmän irti siitä videosta, mitä sä oot ostamassa ja mistä sä oot maksamassa rahaa. Ja että sä välttäisit sellaisia yleisiä sudenkuoppia ja uskomuksia, mitkä liittyy videotuotantoihin tai mainosvideoihin. Esimerkiksi, että jos tehdään joku tosi iso hieno tuotanto, niin sitten firman tilille tulee hirveästi rahaa. Tähän esimerkiksi ei pidä paikkaansa. Onko pakko olla tuotantosuunnitelma ja pitääkö olla käsikirjoitus? Mikä on storyboardi? Tämän videosarjan aikana tulet myös oppimaan, miten pääset nopeammin ja kustannustehokkaammin haluttuun lopputulokseen. Tarkoituksena ei ole kumminkaan opettaa teille, että mikä on storyboard tai synopsis, miten nämä asiat rakennetaan, vaan se, että te oppisitte ymmärtämään paremmin tätä kokonaisuutta. Ennen kuin mennään varsinaiseen asiaan, niin mä haluaisin käydä muutaman yleisen asian läpi videon ostamisesta. Eli videomainos ei ole tae sille, että teidän yritykselle tulisi lisää kassavirtaa, varsinkaan ellei se ole oikeassa paikassa ja oikealla tavalla tehty. Mutta videotuotannolla on helppo nostaa jonkun markkinointifunnelin konversiota. Konversiolla tarkoitetaan sitä, että kuinka moni ihminen ostaa, jotka tulee sinne teidän laskeutumissivulle. Laskeutumissivulla mä tarkoitan semmoista sivua, minne te ohjaatte liikennettä ja te myytte siellä jotain tuotetta. Kun lähdetään ostamaan videota, ensimmäinen asia, mitä teidän yrityksessä kannattaisi miettiä, on teidän markkinoinnin kokonaiskuva. Mitä siellä tapahtuu? Eli onko teillä esimerkiksi julkaisualustoja sille videolle? Onko ne julkaisualustat sellaisia, missä käy ihmisiä? Eli onko siellä trafiikkia? Tästä hyödystä käytetään tämmöistä termiä kuin ROI, Return on Investment. Esimerkiksi jos te teette mainoksen ja se maksaa X euroa ja sieltä tulee X2 takas, niin sitten teillä on ollut tosi hyvä ROI sen videon tekemisessä. Tai jos te teette vaikka koulutuskokonaisuuden, joka säästää teiltä 100 henkilötyötuntia ja se videon hinta on vaan puolet siitä, niin silloin siinä on erittäin hyvä ROI ja silloin tämmöinen koulutuskokonaisuus kannattaa tehdä. Eli toisin sanoen kannattaa miettiä tosi tarkkaan, mihin niitä markkinointieuroja laittaa. Eli tuossa edellisessä kohdassa mä kävin läpi, missä asioissa kannattaa olla tosi kriittinen. Niin nyt käydään läpi niitä, että miksi video kannattaa ostaa. Jos me verrataan videokuvaa valokuvaan, joka on vähän vastaava tuote, mutta se valokuva ei liiku, niin siihen videoon me saadaan tosi paljon enemmän informaatiota. Informaation kautta me saadaan siihen videoon tosi paljon enemmän fiilistä. Ja viime kerralla, kun ostit omistusasunnon, niin ostitko järjellä vai tunteella? Okei, esimerkiksi mainosvideo. Kohdistetaan se 35-vuotiaille miehille, jotka harrastaa liikuntaa, niillä on 2 lasta, ne asuu omakotitalossa, ne ajaa farmariautoa. Kaikki nämä asiat, mitkä mä mainitsin liittyen siihen videoon, niin me pystytään kohdistamaan niin hyvin, että tämä henkilö saman tien, kun se näkee sen videon, niin se löytää itsensä sieltä. Yleensä sanotaan, että mainosvideosta on 50% musiikkia. Esimerkiksi nyt, kun tässä on tämmöinen musiikki, ja sitten me vaihdetaan se, niin tunnelma muuttuu ihan täydellisesti. Sitten me voidaan kuvaa kaukaa, tai sitten me voidaan kuvaa läheltä. Sitten tulee erilainen fiilis, mun tunteet näkyy enemmän, kun me kuvataan läheltä. Tähän videon vibaan vaikuttaa myös tosi paljon, että heitäks mä tän stadin slangin? Vai puhunko me rauhallisesti? Videon fiilikseen vaikuttaa konkreettisesti näyttelijän pukeutuminen ja se paikka, missä se video on kuvattu. Miten sen tukka on laitettu, mitä siellä videossa on muuta, mitä sen videon taustalla näkyy. Videon pystytään lisäämään lähes loputtomasti niin paljon kuin mielikuvituksessa on varaa erilaisia kuvia, ääniä ja erikoisefektejä.
Kun kyseessä on mainosvideo, sun tärkein tehtävä on vaikuttaa kohdeyleisön ostopäätökseen. Ja sen päätöksen sä saat aikaan luomalla esimerkiksi sen fiiliksen, että hei, noi puhuu just mulle. Seuraavaksi käydään muutama esimerkki läpi siitä, missä videoita on hyvä käyttää. Eli edellinen esimerkki oli mainosvideosta. Mainosvideon tarkoitus on yleensä nostaa konversiota esimerkiksi teidän laskeutumissivulla tai jossain kohtaa teidän markkinointifunnelia. Markkinointifunnelilla yleensä tarkoitetaan suppiloa, jonka loppupäässä on esimerkiksi se laskeutumissivu, mistä mä aikaisemmin puhun, ja sitten sinne ajetaan trafiikkia esimerkiksi sosiaalisen median tai muiden mainosten kautta. Selitysvideo. Selitysvideolla on tarkoitus kertoa joku iso kokonaisuus hyvin pienessä ajassa. Sitä voi käyttää myynnin tukena tai kotisivulla. Brändivideo. Brändivideolla halutaan luoda mielikuvaa siitä, minkälainen teidän firma on. Verkkokurssi tai koulutusvideo. Jos halutaan myydä verkkokurssia, perehdyttää tai opettaa jotain tiettyä kokonaisuutta tietylle kohderyhmälle. Okei, miten kannattaa aloittaa videon ostamisprosessi? Käytännössä kannattaa miettiä 3 asiaa. Mistä löytyy tuottaja? Karkeasti vähän, minkälainen budjetti on, ja sitten karkeasti vähän, minkälainen aikataulu on. Ja tuottajalla mä tuun tarkoittamaan nyt firmaa tai henkilöä, joka tekee sen homman alusta loppuun. Mistä löytää hyvän tuottajan? No, jos sulla on kontakteja, niin sä voit kysellä, että hei, kuka on hyvä. Se on yleensä hyvä tapa, ja sitä mä yleensä itse käytän. Henkilökemiat on myös aika tärkeitä. Kun sä tuut ymmärretyksi ja kun sä tuut juttuun sen tuottajan kanssa, niin se näkyy suoraan siinä videon lopputuloksessa. Hyvä tuottaja tulee kysyä tosi paljon kysymyksiä. Se kysyy teidän firman kokonaismarkkinoinnin tilanteesta, mitä siellä tapahtuu, ja se on tosi kiinnostunut teidän brändistä ja teidän arvoista, koska ne on kaikki sellaisia asioita, jotka vaikuttaa siihen, miltä se videon lopputulos tulee näyttämään. Tässä vaiheessa on mahdollisuus säästää aikaa ja rahaa, jos teillä on referenssivideo, jonka te voitte näyttää sille tuottajalle. Karkea nyrkkisääntö budjettiin ja aikatauluun. Jokainen kuvauspäivä tarvitsee myös jälkituotantoa, mikä näkyy budjetissa. Eli mitä enemmän kuvauspäiviä, sitä enemmän pitää olla budjettia ja aikaa. Ja jos meillä on varattu budjettia eikä aikaa, niin silloin lopputulos on yleensä aika huono ja sitä ei kannata lähteä tekemään. Kuinka paljon videotuotanto sitten maksaa? Tämä on kysymys, mitä multa kysytään tosi usein. Jos mä vähän avaan tätä asiaa, niin videotuotantosanaa voi verrata sanaan kulkuneuvo. Potkulauta ja jumbojetti on kummatkin kulkuneuvoja eri hintaluokassa. Eli jos me ollaan tekemässä sitä 30 sekunnin videoa, ja sen 30 sekunnin videon tekemiseen me tarvitaan 30 000 euron keittiö, niin silloin se videotuotanto maksaa sen keittiön verran 30 000 euroa plus sen tuotannon hinnan. On tuotantoja, joita kuvataan 1 miehellä, ja sitten on tuotantoja, jossa voi olla vaikka 20 henkilöä. Eli tästä syystä mä yleensä kysyn mun asiakkaalta jo hyvin aikaisessa vaiheessa, että ootteko te miettinyt jonkunlaista budjettia, ja onko teillä jonkunlaista referenssivideoa siitä, mitä te mahdollisesti haluaisitte tehdä. Eli niin kuin mä edellä mainitsin, niin nämä 2 asiaa olisi hyvä olla mietittynä. Vaikka näitä asioita ei ole mietitty, niin hyvä tuottaja pystyy tekemään teille mainosvideon tai videotuotannon, jos teillä on vaan visio siitä, mitä te haluatte, tai tuote, mitä te haluatte myydä. Okei, nyt teillä on tuottaja, hinnasta ja aikataulusta on sovittu. On myös joskus mahdollista, että hinnan sopiminen ja tuotantosuunnitelman tekeminen saattaa mennä vähän ristiin. Esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, että tuotanto on iso tai kysytään monesta paikasta tarjous. Mutta oletetaan nyt, että teillä on tuottaja ja aikataulu ja hinta-asiat on selvillä. Seuraava asia, mitä teidän pitää tehdä, on tuotantosuunnitelma.
Tuotantosuunnitelmalla mä tarkoitan kirjallista dokumenttia, missä käydään läpi kaikkia niitä asioita, mitkä liittyy siihen teidän videotuotantoon. Ja miksi pitää tehdä tuotantosuunnitelma? Se on vähän sama kuin, että jos lähdetään rakentamaan taloa, niin miksi meillä pitää olla talon piirustukset? Rakennustyömaalla voi olla paljon ihmisiä, joilla on kaikilla sama tavoite. Ja silloin kun meillä on piirustukset sen talon rakentamiseen, niin kaikki henkilöt tietää mitä ne tekee ja ne voi olla samaan aikaan siellä rakennustyömaalla rakentamassa sitä taloa. Toinen asia, mikä liittyy tuotantosuunnitelman tekemiseen, on tuottajan ja ostajan välinen ymmärrys siitä, että mitä ollaan tekemässä. Kun meillä on tuotantosuunnitelma, ostaja ja tuottaja ymmärtää toisiaan, koska asiat ei ole enää häilyviä, että ne olisi ilmassa, vaan meillä on esimerkiksi käsikirjoitus tai synopsis ja kuvakäsikirjoitus, jota sanotaan storyboardiksi. Tuotantosuunnitelma pitää sisällään kaikki asiat, mitkä liittyy siihen videotuotantoon. Kuvauspaikka, aika, näyttelijät, mahdolliset vuorosanat, kohderyhmä, julkaisualustat. Mä itse tykkään laittaa tuotantosuunnitelmaan myös referenssivideoita, joten asiakkaalle tulee fiilis siitä, että hei, tämän tyylistä videota ollaan tekemässä. Okei, nyt joku teistä varmaan miettii, että hei, mitä nämä kaikki asiat tarkoittaa. Eli käydään yksitellen läpi, mitä nämä kaikki asiat tarkoittaa. Eli käsikirjoituksella ja storyboardilla on periaatteessa 2 tarkoitusta. Toinen on se, että ohjaaja tietää kuvauspäivänä, mitä ollaan tekemässä. Käsikirjoituksessa käytännössä käydään läpi koko sen videotuotannon sisältö ja vuorosanat. Storyboardissa tehdään sama, mutta siellä on kuvia. Eli suora suomennos storyboardista on kuvakäsikirjoitus. Ja kuvauspäivänä ohjaaja katsoo käsikirjoitusta, mitä ollaan tehty, mitä ei olla tehty, ja kuvakäsikirjoitusta eli storyboardia samalla lailla. Toinen tarkoitus on se, että asiakas tietää myös, että mitä tästä videotuotannosta tulee, kun hän saa itselleen käsikirjoituksen ja storyboardin. Käsikirjoituksesta voidaan tehdä myös kevyempi versio, jos ollaan tekemässä esimerkiksi haastatteluja tai esimerkiksi dokumenttielokuvaa. Ja sen nimi on synopsis. Etenkin jos ollaan tekemässä videomainosta, kohderyhmä on yksi tärkeimmistä asioista. Eli me ensin mietitään hyvin tarkkaan, mikä on kohderyhmä tai kohderyhmät. Ja kaikki asiat sen jälkeen mainoksessa tehdään niiden kohderyhmien tai ryhmän ehdoilla. Ja me saadaan tästä videosta toimiva markkinoinnin työkalu. Videon julkaisualusta vaikuttaa sen videon kuvasuhteeseen. Esimerkiksi Instastory tai YouTube. Se vaikuttaa myös siihen, että miten pitkä me halutaan tehdä siitä videosta. Esimerkiksi sosiaaliseen mediaan ei kannata tehdä hirveästi yli 30 sekunnin videoita. Tässä vaiheessa voidaan myös tehdä videotuotanto, josta tehdään eri kuvasuhteilla eri mittaisia videoita niin, että niitä voidaan levittää kaikkiin eri kanaviin. Esimerkiksi sosiaaliseen mediaan, kun tehdään videoita, ensimmäiset 3 sekuntia määrittää sitä, katsooko teidän kohderyhmä sen videon loppuun vai ei. Yrityksen vuosijuhdossa ensimmäiseen 3 minuuttia ei välttämättä tarvitse tapahtua mitään. Tuotantosuunnitelmaan laitetaan myös näyttelijät, tai jos tehdään haastatteluja, haastateltavat henkilöt. Ja tässä tuottajan kannattaa olla tosi tarkka, minkälaisia näyttelijöitä tai minkälaisia haastateltavia henkilöitä siihen videoon tulee. Ihan sama minkälainen käsikirjoitus tai tuotanto teillä on, jos näyttelijät ei osaa näytellä tai haastateltavat henkilöt kokee sen tilanteen vaikeaksi ja niitä on vaikea haastatella, niin koko tuotanto voi mennä pieleen. Eli se teidän firman saunaillan kovin tarinankertoja, niin se ei välttämättä ole hyvä näyttelijä silloin, kun laitetaan kamerat pyörimään. Eli varsinkin, jos on semmoinen tuotanto, joka vaatii näyttelijän taitoja, niin silloin kannattaa käyttää ammattilaisia. Hei, mahtavaa, että katsoit mun videosarjan loppuun asti. Tässä oli läpileikkaus siitä, mitä sun kannattaa tietää, mihin sun kannattaa kiinnittää huomiota, kun sä oot ostamassa videotuotantoa. Jos jostain syystä kumminkin kävi niin, että sulla jäi jotain asioita epäselväksi, sä oot tekemässä semmoista videotuotantoa, mitä ei käyty tässä kokonaisuudessa läpi, sä voit olla muhun yhteydessä
ja mä annan sulle 45 minuuttia ilmasta konsultaatiota liittyen siihen sun videotuotantoon, mitä sä oot tekemässä. Jouni Ranta, kiittää ja kuittaa. Ollaan yhteydessä.